Me muutetaan tässä ihan lähiaikoina niin Amerikkaan. Häh? Ketkä me? Minä ja Krister ja Paavokin haluaisi lähteä. Amerikkaan? Miksi helvetissä? Krister sai siirron sinne, se haluaisi, että me lähtäisi. Oi jumala. Se on semmoinen kansainvälinen tietoliikenne. Oli vittu mikä tahansa, mutta ei onnistu kyllä saatana! Mulla ei ole ihan paskahaile vaikka sä ja se passi painu sitten hevon vittuun. Mutta Paavo ei lähde mihinkään helvetin Amerikkaan. Saatana, ne tappaa siellä toisiaan keskellä kirkasta päivää ja vetää huumeita ja toisiaan perseeseen. Eihän siellä jumalauta edes kunnon ruokaa, jota helvetin hampurilaisia vaan ja Coca-Colaa. Pelkkää pullaa ja sokeri. Ei jumalauta! Nyt noin son kotkotukset menee liian pitkälle. Sano saatana sillä kuikeudelle, että jos tää ei nyt lopu heti, niin mä lotasin sitä turpaan. Et kyllä vedä Kristeriä tähän. Paavo nimenomaan haluu ite lähteä. Ajattele nyt, mitkä mahdollisuudet sillekin. Oppis kunnolla kielen ja näkis välillä jotain muutakin. No mitä vikaa tässä nyt sitten on? No mikä on? Mitäs luulisit? Eikö se nyt ole aivan ilmeistä? Älkää nyt perkele aloittako, niin kuin tää jos muutenkin ankeeta. Ja säkin rokka, iso ihminen, ajattelisit nyt vähän. Mieluummin en. Vittu! Olkaa sit saatana! Perkelette tässä ketään tarvitse, olkaa vaan, kyllä mä maksan! Perkele! Perkele, jumalauta on kännykät ja tietokoneet! Ja vieläkö pitää persetkin pyyhkiä? Tekis mieli saatana vetää turpaan koko sakki! Painukaa vittu Kristerit ja kaikki muut saatana Amerikka! Vitu Eerikit ja Krooket ja Riket! Perkele! Oi vitu, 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 vittu!